Mene Santeri! Oiii! Kaikki on nolla! Kasim Dudarhanum, the recording please. Kasim Dudarhanum. Culture Grace Academy. Oi! Iba Santeri! Se niisi oli pois siitä. Pääsee etenemään ennen kuin se lähti. Ei muuta oli polvea läpi ja sen hukkia. Hyvä Santeri! Teitä! Puolet toiselle. Viimeisen sarjan myötä Kielle Kym on siirtynyt seuraavien palossa selkeään kouluttamaan. No niin, jalkoisivu ja ohi. Jarkadukko. Käsiä sen jalan päällä. Laita se ottaa sen Delaniva hukkia sieltä. Jarkadukko. Käsiä sinne polvi sisään. Once more, Kasim Dudarhanum to the podium please. Kasim Dudarhanum. Hei! Hyvä Santeri! Hyvä! Jää! Yeah. No niin se polvi läpi sieltä. Pidä se underhook siellä. Jep Santeri! Medalist Scott Mann, blue belt under 85.5 kilograms. And once again, it's impossible to register for the absolute category here at the podium. Come to register for the category. Santeri Tvikkana! Pitä kiinni! Kaveri sai pisteen. Pare! Oh no. Pisteet sai. Santeri Rikki! Rikki! Eitö! Jää! Yeah. Santeri, kaikki on tasa! Rauha! Oh no. Kaveri sai eitö! Santeri. Mutta vielä 2 minuuttia. 2 minuuttia. Aivan underhookin rauhassa. Mene Santeri! Jää! Yeah. Santeri, minuutti 50! Sä tarvii 1 eitö. Liikettä. Santeri, puolitoista! Nyt toita! Tarvii 1 eitö. Tai 1 siipi. Yksi riittää. Yes! Tykkänä! Hyvä Santeri! Oma peli vaan! Santeri, minuutti 10! Santeri, minuutti! Nyt pystyy Santeri! Ei! Yes! Ei tule! Santeri! 45! Nyt toita!
Santeri, nyt toita! Santeri, 40! Nyt töitä, Santeri! Kaveri johtaa edulla! Tarvii vain yksi, että yksi seippe! Yksi riittää! Nyt tonttiin! Santeri, 30 sekka! 30! Kaveri on passiivinen! Kaveri tonttiin nyt! Yes! Palvoa! Ja ohi! Ohi! Santeri, ohi! Ohi! Tai Jarkarukko! Aika! Vähän pistänyt enemmän lähteä itse jalkoon ja tiedä maailmaa. Santeri, melkein siippa näyttää ehkä 3 kertaa.